On tiistai, 26. päivä maaliskuuta. Kuljemme ristin ja ylösnousemuksen pääsiäisviikolla Jeesuksen kärsimystiellä, Matteuksen evankeliumia seuraten. Tänään Raamatun kohta on Matteus 26 jakeesta 57. Luvun 27, 10. jakeeseen asti. Jeesus on vangittu ja hänet viedään ylipappi Kaifaksen taloon. Ylipapista aloitetaan. On saatava kirkon siunaus tällekin toimelle. Ihmeellistä. Tähän kohtaan sisältyy myöskin Pietarin tarina. Hänen, joka oli sanonut, vaikka kaikki muut kieltäisivät Jeesus sinut, minä en ainakaan kiellä. Ja sitten se tapahtuu. Opetuslapsi Johanneksen kanssa he seuraavat etäältä. Mitä Jeesukselle tapahtuu? Ylimmäisen papin pihalla Johannes opetuslapsi käy turvallisesti, mutta Pietari liukastelee. Miten sitä joskus ihan teinitytöt ja pojatkin saattavat saada aikuisen varpaisilleen? Kahden tytön tiedustellessa sinäkin olet Jeesuksen seuraajajoukkoa, hän kieltää. Ja vielä kolmannenkin kerran. Silloin ihan sadattelun ja vannomisen kanssa. Tällaisia olemme, varsinkin kun on uskosta Jeesukseen kysymys. Pietarista tiedämme, että hän sai kuitenkin syvän katumuksensa jälkeen anteeksi. Ja hänestä Herramme teki kallion seurakuntaansa. Suuri neuvosto oli ollut hämmästyttävän yksimielinen Herramme tuomitsemisen suhteen. Mutta yksi käsi, se oli Nikodeemuksen käsi, oli noussut. Hän kysymyksen muodossa lausui eriävän mielipiteensä. Tämä Nikodeemuksen käsi historian vaiheissa lukuisia kertoja toistuu yhä uudestaan. Sotilaat toimivat käskystä. Niinkin tapahtuu monesti. Teimme vain sen, mikä oli meidän tehtävämme, mitä käskettiin. Hoidimme virkamme. Sieltäkin joukosta tarvittaisiin joku, joka nostaisi Nikodeemuksen käden. Niinpä onkin sanottu, että paha ei ole vain sen takia, että on pahoja ihmisiä, vaan suuri syy siihen on se, että hyvät ihmiset vaikenevat. He eivät nosta kättä, he eivät sano ei.